Vlasic laukoo. Kulma on pieni, mutta siitä kuti vielä lähtee. Hietanen levittää, Niku laukoo. Perrin ottaa irtokiekon ja se menee maaliin. Erik Perrin siitä maalin kulmalta ruokkii luukulle ja siinä on sitten TPS-pelaajia itse säätämässä tuota kiekkoa. Kiekkoa viivan Jypin kannalta oikealle puolelle, TPS:lle karmaisevammalle puolelle. Kauden neljäs maali, 10 tehopistettä.